No niin, teillä Nordnetissä, te olette lähempänä sijoittajia, niin oletan, että teillä on niin kuin parempi tuntuma vielä kuin pörssillä tähän niin kuin markkinakehitykseen, niin mitä sä nostaisit niin kuin nyt alkuvuoden osalta esille tästä niin kuin sijoittajien käyttäytymisestä? Että onko tässä pysynyt ihmiset sijoitussuunnitelmissaan vai onko ollut paniikkimyyntejä vai mitä nostaisit sieltä? Anteeksi. No, ei voi sanoa kyllä, että olisi ollut paniikkimyyntejä suomalaisilla yksityissijoittajilla. Sä kuvasit tässä aika hyvin mun mielestä sen tilanteen, että media nostaa esiin, että on vaisut tunnelmat. Sitten kuitenkin tämä pitkä historia näyttää sen, että Helsingin pörssi on ollut hyvä sijoituskohde. Yksityissijoittajat on nimenomaan ajatellut tänä vuonna näin. Yhtenäkään kuukautena Nordnetissä myynnit ei ole ollut kotimaisiin osakkeisiin isompia kuin ostot. Tarkoittaa sitä, että suomalainen yksityissijoittaja on ollut nettoostaja. Ja mä katsoin euromääräisesti myös tammi-heinäkuuta, niin kotimaisiin pörssiosakkeisiin on laitettu jo nyt enemmän rahaa kuin viime vuonna yhteensä. Se, mistä kanssa sulta on kysytty, mitä tiedän, on tämä kaupankäyntiaktiviteetti. Eli katsotaan, kuinka paljon treidataan. Niin treidaaminen on kyllä, ei voi sanoa, että se on poistunut, mutta se on vähentynyt. Mutta yksityissijoittajat on käyttänyt näitä talletuksia. Eli me nähdään se, että toki korkosijoitukset kiinnostaa, mutta tällä hetkellä käytetään niitä käteisvaroja. Kassa pienenee. Sijoittajien kassat on pienentynyt. Ja he on laittanut kotimaisiin pörssiosakkeisiin rahaa tosiaan enemmän nyt alkuvuonna kuin koko viime vuonna. Aika positiivinen kehitys siis. Okei, eli näyttää vähän siltä, että siellä toimitaan niin kuin mahdollisesti sijoitussuunnitelman mukaan ja ostetaan kun alennusmyynnistä saa, jos näin uskaltaa sanoa osakkeista. Sä käytit tuota alennusmyyntisanaa. Joo, ehkä varmuuden vuoksi disclaimerina, menneet tuotot ei ole minkäänlainen tae siitä, mitä jatkossa tapahtuu, ja mikään ei takaa sitä, että Helsingin pörssi on myös tulevina vuosikymmeninä tuolla kärkipäässä. Viime kädessähän pörssi on niin kuin talouden kuumen mittari, ja siinä mielessä kaikki riippuu viime kädessä meidän yhtiöiden menestyksestä, ja miksei jossain määrin myös sitten siitä, miten Suomella menee. Miten noita yksittäisiä yhtiöitä, uskallatko nostaa joitain sitten esille, että mitä on niin kuin ostettu, mitä myyty, nouseeko siellä jotain trendejä? Joo, siis tilastoista voi aina puhua ja olen katsonut tietysti meidän omia tilastoja, eli Nordnetia käyttää iso osa yksityissijoittajia ja sen lisäksi sitten Euroclear Finlandin tilastoja voi katsoa, että miten omistajamäärät on kehittynyt, niin iso kuva on se, että maaliskuuhan oli tänä vuonna se kiivain ostokuukausi, voisiko käyttää tällaista termiä. Silloin oli nämä kansainvälisen pankkisektorin ongelmat pinnalla ja meillä näkyy se niin, että yli puolet niistä varoista, nettovaroista, jotka virtas osakkeisiin ja kotimaisiin osakkeisiin, niin kohdistuu Nordean osakkeeseen. Ja Nordea on ollut kyllä tänä vuonna se, mihin niitä varoja, se osake ja yhtiö, mihin varat on laitettu, kasvattaa todella isoa kaulaa nyt, vaikka Nokiaan, joka oli ennen se suosituin osake, ykköskansan osake, nyt Nordea on kyllä kasvattanut sitä kaulaa. Ja sitten siellä oikeastaan ei ole ihan hirveästi yllätyksiä, pahoittelut, joka nyt odotti tässä mehukkaita tilastoja, niin me suomalaiset kyllä aika hyvin sijoitetaan niihin kansanosakkeisiin. Mä luntaan täältä paperista myös. Siellä on kärjessä ollut Neste, Fortum, Nokia ja Nokian renkaat. 6. Kesko ja sitten Sampo 7. Kyllä me tarvitaan, Henrik, tämän tapaisia tilaisuuksia myös, että sijoittajat oppii uusista yhtiöistä. Joo, ihan samaa mieltä niin kauan kuin mä oon täällä pörssissä ollut, eli 26 vuotta nyt, niin se aina on sen kanssa painittu, että tämä osakevaihto on hyvin keskittynyttä suurimpiin yhtiöihin, että se on semmoinen kesto aihe, minkä parissa töitä riittää, että miten saataisiin sitä vaihtoa sitten myös pienemmille yhtiöille. Mites nyt jos mietitään tätä alkuvuoden kurssilaskua, niin jos unohdan Helsingin pörssin rooliin ja puhun ehkä enemmän niin kuin noin Nasdaqin tai yleisemmälläkin tasolla, niin
onko ollut tämmöistä hajautusintoa näköpiirissä? Se perinteisestihän me piensijoittajat ollaan aika isosti sijoitetaan yleensä siihen kotipörssiin, oli se kotipörssi missä maassa tahansa, mutta onko sillä rintamalla tapahtunut muutosta nyt tässä alkuvuoden aikana? Joo, mä en tiedä, miksi edelleenkin kauheasti moititaan yksityissijoittajia siitä, että ne sijoittaa vaan Helsingin pörssiin. Ja tilastojen valossa kuitenkin näyttää siltä, että meillä on esimerkiksi kaupankäynnin volyymista 30-35% Helsingin pörssin ulkopuolella. Tarkoittaa sitä, että joka 3. euro sijoitetaan Helsingin pörssin ulkopuolelle. Eli kyllä suomalaiset yksityissijoittajat hajauttaa. Sitten siellähän on tietysti Nasdaqin pörssistä Tukholma. Ja sitten tietysti USA-markkina on toki se, mihin niitä varoja pääasiassa yksityissijoittajilta virtaa. Mutta ei voi sanoa, että oltaisiin hylätty tämä kotipörssi, vaan tämä kansainvälisen kaupan osuus on ollut oikeastaan ihan samalla tasolla. Ja ehkä se kiinnostus on kohdistunut enemmän tuonne USA-markkinoille, että ei ole lähdetty Tukholmaan shoppaileen, vaikka valuuttakurssikehityksestä voisi kuvitella jotain muuta, että USA-markkina on kyllä se, mistä suomalainen sijoittaja hakee sitä hajautusta salkkuun, mikä on aika loogista myös, koska siellä on toimialoja, joita meillä sitten ei samalla lailla ole saatavilla. Joo, ostan täysin ton kun miettii, että vaikka Helsingin pörssi on täynnä hienoja yhtiöitä, niin silti me kokonaisuutena taidetaan edustaa niin kuin reippaasti alle prosenttia maailman osakevarallisuudesta. Et siinä mielessä, jos edelleen niin kuin yli 2/3 säästöistä kohdistuu Helsingin pörssiin, niin sitä voi pitää edelleen kohtuullisen isänmaallisena osuutena. Miten sitten tämä, jos miettii nyt viime vuosien niin kuin muutoksia tähän markkinaan tai niin kuin säästämisen ympäristöön, niin tulee mieleen tämä osakesäästötili, joka nyt sitten 8 vuotta Ruotsin jälkeen, mutta kuitenkin sitten viimeinkin saatiin myös Suomeen tuossa just ennen sitä koronakevättä, niin miten se on näkynyt teillä? Kyllähän se vuosi 2020 oli semmoinen tämän lähihistorian osakesijoittamisen huippuvuosi. Toki meillä oli valtavan korkea aktiviteetti silloin, mutta ihan koko Suomessa niin Euroclearin tilastoista kun katsoo, niin kotimaisia osakkeita omisti silloin, tai osakkeenomistajien määrä niin kasvoi lähes 9% Suomessa. Et sellaista kasvua ei ole tainnut olla siis, no en tiedä onko koskaan, mutta siis huippuvuosi 2020. 2021 oli vielä hyvä, 6,5% koko Suomessa tai markkinalla osakkeenomistajien määrä kasvoi. Viime vuosi oli semmoinen, 2022 oli välivuosi, oli tosi rauhallista, 2% vaan kasvoi. Mutta tänä vuonna on tullut Suomeen uusia osakkeenomistajia jo enemmän kuin viime vuonna yhteensä. Eli siinä oli semmoinen totta kai innostus silloin 2020 osakesäästötilit plus sitten se kevään huima kurssipudotus ja syöksykin voisi ehkä käyttää sitä sanaa, niin toki siinä oli tosi moni lähti liikkeelle silloin. Sen voi sanoa, että oli huippuvuosi, mutta nyt mennään taas ylöspäin. Joo. Niin eikö niin, että niitähän on yli 300 000 Kyllä, reippaasti avattu ja muistaakseni se oli niin, että ennen tuon tilin niin kuin lanseerausta, niin nettomuutos, jos katsotaan suomalaisten osakesäästäjien määrää, niin se oli huolimatta nousumarkkinasta, se oli niin kuin sen 10 vuotta plus miinus nolla suunnilleen, ja nyt on sitten, niin kuin, mitä meitä on, 150 000 suunnilleen tullut lisää Suomeen ihmisiä, jotka omistaa osakkeita. Näyttää silleen, että tämmöinen niin kuin kehikko, jolla ei ehkä niinkään mitään verokannusteita sinänsä luoda, mutta ainakin niin kuin helppo ja neutraali malli, niin näyttää, että sillä oikeasti on vaikutusta sitten tähän meidän käyttäytymiseen. Joo. Miten nyt sitten tätä meidän kesäkuussa nimitetty uusi hallitus, niin sieltä on ymmärtänyt, että on tulossa sen osakesäästötilin maksimirajan tuplaaminen, niin onko siitä, mitä mieltä siitä ja sitten näetkö, että sille olisi pitänyt tehdä jotain muutakin sille ostille? No, jos otetaan se talletusrajan nosto ensin, sitä on tainnut ajaa kaikki, jotka on osakesäästötilin puolesta puhunut.
valtavan hyvä asia sen takia, että se tulee piristään näitä osakesäästötilien avaajien määrää ihan varmasti. Siellä on paljon sijoittajia, jotka on mulle ihan suoraan sanonut ja ihan näkee somessa ja muuallakin, että se alkaa olemaan sen suuruinen sijoitussumma, minkä moni ehkä haluaa itse sijoittaa, että vaikka olisi varojakin sijoitettuina muualla, mutta saattaa olla semmoinen summa, jonka haluaa itse sijoittaa ja nimenomaan siihen haluaa tämän niin kuin tämä 100 000 euroa on sellainen sopiva summa, jolla uskaltaa itse tehdä sijoituksia. Moni, kaikki ei itse niitä tee. Sitten täytyy nostaa kuitenkin se esiin, että Suomessa on jo tuhansia osakesäästötilisijoittajia, joilla on se talletusraja täynnä. Eli hehän ei oikeastaan voi tehdä mitään muuta kuin pitää myydä jotain, jotta voi ostaa uusia kohteita sinne, että he pääsevät sitten sijoittamaan lisää rahaa. Sitten sulla oli toinen se, että oliko muita muutoksia, mitä näkisit, että sille tilille olisi hyvä tehdä? Mulla on ollut tämän rajan noston lisäksi koko aika ihan alusta se, että tiedät, että mä käyn tuolla Tukholmassa koko ajan ja kadehdin sitä heidän ISK-tiliä. Mun mielestä kaikki pörssilistatut instrumentit sopisi sinne tilille varsin hyvin. Se olisi teknisesti helppo järjestää. Niille löytyy markkina-arvo koko aika, miksi rajoittaa vaan osakkeisiin, että siellä sitten olisi muun muassa ETF mukana. Joo, ja sitten ehkä toinen mitä mä kanssa Ruotsista kadehdin liittyen tähän heidän ISK-tiliin, on se, että siellä tavallaan se veroriski, eli se nythän tässä Suomen mallissa niin kuin, kukaan meistä ei tiedä, mikä on sitten verokohtelu silloin, kun me se tili päätetään tyhjentää, niin Ruotsista on sillä tavalla mitigoitu, että siellä se vero maksetaan vuosittain perustuen sen tilin arvoon, jolloin ei sit ole mitään tämmöistä ylivuotista niin kuin veroriskiä. Toki se on hieman niin kuin lähellä tätä varallisuusveroa, mitä taas ei välttämättä kukaan ehkä tässä salissa haluaisi tuoda, mutta hyvä. Miten sitten edelleen, jos puhutaan tästä meidän uudesta hallituksesta, niin minkä nostaisit, mikä olisi semmoinen toimi, jolla nyt saataisiin tätä niin kuin markkinaa kehitettyä ja saataisiin lisää suomalaisia säästämään osakkeisiin ja varautumaan sitten joko eläkepäiviin tai johonkin muuhun sijoituskohteeseen, niin onko joku nosto? Siellähän oli, sinänsä täytyy sanoa, että siellä oli paljon hyviä kirjauksia hallitusohjelmassa, vaikka me ei olla poliittinen toimija, mutta olisi voinut kehua myös edellistä hallitusta, jos nyt puhuttaisiin 4 vuotta sitten ajankohtana, niin siellä muun muassa oli tämmöinen kirjaus, että lähdetään selvittämään tämän niin kuin, markkinan kehittämistä ja että toimia, joilla pörssin elinvoimaa voidaan kehittää. Että se olisi se mun nosto, mutta ole hyvä. Joo. No, mulla on semmoinen isompi teema, mikä on mulla sydäntä lähellä, missä olen itse työssä mukana, on tämä talousosaamisen kehittäminen. Se lähtee sieltä, koska olen itse vähävaraisesta perheestä ja en ole koskaan saanut silloin kotona mitään oppia, niin se osuu mulle sillä, että mä haluaisin, että kaikilla nuorilla olisi mahdollisuus. Mutta sitten jos ajatellaan mitä hallitukselle, niin tiedätkö, mä lähettäisin opintomatkalle Tukholmaan. Mä käyn siellä itse koko aika. Ruotsista saa hirveän hyviä virikkeitä tämän säästämisen ja sijoittamisen ympärillä. Ruotsista ollaan niin paljon pidemmällä tässä kansankapitalismissa. Ja tämmöinen positiivisen poliittisen ilmapiirin luominen siihen säästämisen ympärille, se olisi tärkeää. Ja siihen me tarvitaan näitä veroratkaisuja, jotka tukee sitä. Ja sitten se, että on tehty tutkimuksia osakesäästötileihin liittyen, sijoitusvakuutuksiin liittyen, ja kaikissa nousee täällä Suomessa esiin sijoittajien yksi suurimpia pelkoja on se, mitä lainsäädännössä tapahtuu. Eli meillä on edelleen se pelko, että nyt jos mä lähden sijoittamaan, niin multa heikennetään etuja, tai se ei ole jotenkin kannattavaa enää myöhemmin. Niin tämä meidän pitäisi saada samalle tasolle kuin Ruotsissa. Positiivinen poliittinen ilmapiiri sijoittamiseen ja säästämiseen liittyen. Sieltä se lähtee. Sitten me uskalletaan lähteä vielä enemmän markkinoille mukaan. Kiitos. Tuosta on vaikea olla eri mieltä. Eli opintomatka Tukholmaan. Kyllähän tuo Petteri Orpo taisi käydä jo soutelemassa tuon Ruotsin pääministerin. Tosin se sade taisi sen estää, niin se jäi retki tekemättä. Mutta hyvä, kiitos näistä Suvi oikein paljon ja nyt me päästetään
päästetään sitten varsinainen, uskallanko sanoa, ei varsinainen, vaan muu ohjelma liikkeelle. Ja oliko niin, että Erja tuut spiikkaamaan sitten, mitä seuraavaksi tapahtuu, mutta kiitos kaikille. Kiitos. Ja tervetuloa vielä kerran. Kiitos.